Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään vedetään maasta ja tällä viikolla volyymi piikkaa, eli 5x6 olisi tänään luvassa Mavessa. En ole vielä ihan varma, että millä painolla mä sen rupean tekemään. 250 olisi tavoite, ehkä 255, 260 jopa. Riippuu paljon siitä, mille tuntuu. Nimittäin nyt on kyllä puskittu kroppaa ja polvissa alkaa tuntua se, että molemmissa on vähän semmoista kolotusta. Ja tuossa oikeassa on edelleen se kipu tuossa sisäsyrjässä, mistä on valitellut, niin se on tänään vähän aran tuntoinen ihan niin kuin koko ajan ollut. En tiedä mikä hitto siinä on, eilen tuntui hyvälle, tänään ei niin hyvän tuntoinen. Toki voi olla, kun lämmittelee fiksusti, niin tuntuu superhyvälle. Vasemmassa polvessa ei sinänsä mitään ongelmaa, se nyt on koko ajan ollut vaan vähän semmonen rasittuneen tuntoinen, koska sille nyt nimittäin on tullut aika paljon duunia. Niin se ei ole ihme, että se on rasittunut, ja se tuleekin kyllä rasittumaan koko ajan, kun sille tehdään enemmän ja enemmän duunia. Mutta se nyt on 100% osa tätä prosessia, kun sitä tehdään ehjä polvi, niin sitä on turha murehtia, kunhan se ei vaan pääse kasvamaan liikaa. Ja se on semmoista oikeanlaista rasitusta, eikä semmoista, että se alkaa kipuilemaan tietystä paikoista turhan paljon. Kunhan molemmat polvet saataisiin piettyä sillä linjalla, että ei lähtisi se tulehus kasvamaan liikaa, eikä alkaisi tuntumaan liian paskalle. Ja saataisiin hyviä treenejä koko ajan ja ihan pikkuhiljaa alaspäin sitä, että minkä verran on tulehtuneet. Ja ylipäätänsä se nyt vaan tuntumaan ne polvet paremmille koko ajan, niin ollaan oikein hyvässä paikassa. Mutta ihan niin nopea tuo ei ole lähtenyt paranemaan tuo oikea polvi, kun olisin toivonut. Toki siis tää nyt on aina vähän tämmöistä, että kun yrittää treenata kovaa ja samalla kuntouttaa jotakin, niin se ei ole niin nopeaa kuin se ehkä muuten olisi. Koska se on vähän semmoista, että okei, mennään siinä rajoilla, että mitä kestää tehdä. Että kuitenkin pyritään treenaamaan mahdollisimman kovaa ja samalla silleen, että se ei pahemmaksi menisi ja menisi koko ajan paremmaksi. Niin ei se nyt aina ole mikään nopein tapa saada se kuntoon. Mutta toisaalta samalla saadaan tehtyä koko ajan oikeasti laadukasta duunia. Niin minun mielestä se on ihan fiksu, että tehdään se mitä pystytään tekemään. Ja kuitenkin koko ajan se ajatus, että se menee parempaan suuntaan. Koska tällä hetkellä kuitenkin pystytään tekemään superlaadukasta duunia ton kanssa ja kaikki ihan täysiä, niin mun mielestä olisi turha ruveta keventämään siitä sen takia, että se saataisiin nopeampaa tuntumaan paremmalle, kun tässä nyt saadaan oikeasti tehtyä laadukasta duunia. Mutta meikäläinen on syöni ja täysin valmis lähtemään treenille. Ja suoraan sanottuna meikäläisellä alkaa jo pikkusen kihelmemään vataansa tämä treeni, että taas pikkuhiljaa alkaa olemaan semmoisia rautoja, että oikeasti jossakin määrin sytyttää meikäläistä, että pääsee tekemään tuommoisia. Ei tänään nyt vielä mikään kovin kummonen treeni ole, mutta toisaalta toi variaatio on kyllä semmonen, että on ihan ehdottomasti PR-treeni itselle, jos ajatellaan volyymin puolesta. Ja en varmaan siis ikinä tuossa variaatiossa ole edes ottanut kutosta tuommoisella painolla, millä tänään on tarkoitus ottaa. Toki mä oon tehnyt tota vähän ja aina pelkällä vyöllä, mutta mun mielestä oikeasti joku 248 tai joku semmonen ehkä parasta, mitä mä oon ikinä ottanut. Ja en ole siitä hirveästi yli noussut edes painossa tuossa variaatiossa. Toki en ole tehnyt sitä pitkään näin. Mutta anyway, omalla tavallaan PR-treeni, niin jonkinnäköistä fiilistä siihen. Mutta ei muuta kuin lähdetään katsomaan, että mikä se paino tänään lopulta sitten on ja mille kroppa tuntuu oikeasti, kun on lämmitelty ja näin. Ja sitten vika lämpö, 240. Katsotaan vähän sen perusteella sitten, että mihin mennään. Kroppa ei ainakaan hirveän palautuneen tuntoinen. Tosi vaikea kyllä sanoa myös vaan, että kuinka paljon on siitä sitä, että mä oon vaan huono tässä variaatiossa. Mä en löydä sitä asentoa tuossa alussa, niin tää tuntuu paskalle. Mutta katsotaan miten tää 240 liikkuu ja katsotaan sitten paljon tehdään tänne kutosta. Tekis kyllä mieli nakata 260, mutta en tiedä, onko se vähän liikaa. Tois kyllä tuntui hyvälle. Tosi jääkään tuntunut alaselkä vaan, niin tuntuu tuo irrotus ihan paskalle. Vittu, nakata se 260, katsotaan miten käy. Mä oikeastaan kyllä tullut vauva. Tää oikeesti meinaa pelottaa meikä tää paino. Vaikka jos kyllä vielä mittaa asia. 40 kiloa vielä 300. Alkaa kuumottaa.
Tuolla oli jo saatana duunia. On vittu heikoksi mennyt homma, kun tämä on duuni. Vaikka siis varmaan oli oikeasti sarja PR tässä varietissa. Mut silti. Show must go on. Ei perkele tuu ihmettelemällä tämän treenitehyksen. Kyllä mä nyt ehkä vähän lähdin hevostelemaan tämän rauhan kanssa, mutta ei se auta, kun se levität tätä. Mr. Comical Relief on saapunut. Nyt ollaan Heikin valvova silmä alla, niin täytyy suoriutua. Siinä ei ole sitten varmaan mikki päällä siinä vehkeessä, niin turha puhua mitään. Jos yrität sinne höpöttää jotakin paskaa. On se oikeasti päällä, mutta älkää kertoko sille. Ei sillä, että saisi YouTubesta mitään rahaa vielä, mutta mä veikkaan, että se mitä jätkä höpöttää, sillä ei ainakaan saa tästä videosta vittu rahaa. YouTube maksuttaa mua tästä videosta. Oli jopa helppo Heikki. Tuli kyllä nyt oikeasti tämän painon kanssa haukottua vähän turha iso palanen. Meikä alaselkä niinku aivan raiskattu. Tuo irrotus, niin alaselkä vaan menee ihan mutkalle. Aivan paskan tuntusta, mutta ei se kun yrittää. Ei se enää kuin 2 jäljellä. Kyllä ne tavallaan ihan smoothisit tulee, mutta mä menisin mennä tuohon satanan kolloon jalaka. Siis meikä ala. Se onkin ainut kollo, mihinkä sä voit päästä. Thanks. En mä enää muista, että oli niin hävytyltä törkyä puhuu tuo mies. Pysy omat ajatukset kasassa. Niin, eikä alaselkä räjähtää. Siis mä en saa tuohon ekkaan tuosta asentoa. Mä en oo se on itellä kyllä nämä korokkeet. Ei tavallaan, mä vedän sille, että mä painan säären siihen kiinni. Mutta tässä ei oikeastaan pitäisi, koska jos painaa säären kiinni, niin sääri menee liian pitkälle. Niistä mun helposti vähän missä sattuu. Meillä on hyvä asento. Ja tuli vähän turhan raskaan tuntunut. Tää ei sitten varmaan tuu, mutta otetaan silti. Tää pitää ehkä suuttua vähän. Laitan. En tiedä oliko vaan, mä veikkaan, että tällä hetkellä on oikeasti vähän asennekysymys myös. Meikä vähän pelkää näitä rautaa. Ei ole nostanut pitkään aikaa näin isoja. Ei vaan uskalla puskea sinne ekaan. Sitten kun saa se
rullaamaan se homma, niin ne tulee. Mutta toisaalta mä oon kyllä huono ottaa mavessa ekaan toista. Ihan sama mikä variaatio ja tässä eteenkin. Mutta RPE kuolema. Overall fiilikset ihan jees ton vedon jälkeen. Vois ottaa tietenkin kevyemmän painon. Et oli ehkä vähän semmonen todistelutreeni ennemminkin, kun oli fiksua tekemistä. Mutta kyllä toi veto nyt on kova, että kyllä silleen oikeesti eka sarja niin realistisesti 11-12 toista olisi saanut sillä painolla. Et ensi viikolla 280, 25. Ei ruveta silloin keulimaan. Pitäisi olla varmaan ihan kohtuudella tehtävissä. Ja sitten varmaan vaihdetaankin ihan normaali veto, ettei näitä ole defisittiä. Niin jännä nähdä, että jos siinä logisesti päästä se 300 kiusaamaan. Jos se nyt vitoinen otetaan viimeiset rensä, niin silloin kyllä nakkaan siihen 300. Mutta en tiedä vielä mikä silloin on se ohjelma, niin turha arvalla vielä. Selkä tuntuu siis ihan vitun kauhealle toi lääke, että oli kyllä siis raju, että se toka vika, niin mä en tiedä mikä sen sarjassa meni pieleen, että enkö mä ollut asennoitunut oikein vai mitään, mutta tuntuu ihan paskalle. Viimeinen tuli taas tosi helposti sitten oikeasti, että siinä oli varmaan silleen 2-13 varaa. Se polven tuntuma, mistä on valitellut, niin ei tuntunut enää pahasti, siis paljon paremman tuntunen. Niin kuin viikko sitten, kun tuli salille polveseen oikeastaan tuntumaa, mutta sitten se alkoi tuntumaan siinä vedossa. Tänään oli tuntuma, kun tuli salille, mutta se ei oikeastaan sitten tuntunut siinä vedossa. Että jos ihan vikaassa sarjassa sen jälkeen pikkusen nipisti se, kun lopetin sen, mutta ei ole nyt oikein mitään tuntumaa. Niin veikkaa, että loppuliikkeet menee todella hyvin, niin ei muuta kuin ruvetaan tekemään. Ja just kun pääsin uhuamasta, niin on kyllä niin pirun jäykkänä, että tiedä kuinka kauan tässä pitää tänään leipoa, että saa tehtyä mitään, jos edes saa tehtyä. Aivan hirveän tuntunen tuo. Ei siis kipiä tai mitään, mutta siis aivan sairaan jäykkä. Toi siis oikeesti kyllä toi move tällä hetkellä on aika raju tolle vasemmalle, nyt puhun siis vasemmasta polvesta. Elikkä siis leikatusta. Niin on tuo veto vaan oikeesti sille raju. Et aina se jälkeisellä päivänä se on kyllä rasittuneen tuntunen, mut joka viikko se tuntuu paremmalle ja paremmalle, niin mä veikkaan, että vaikka nyt mennään sinne vähän rasituksen aalloharjalla, niin kuitenkin tehdään ihan hyviä asioita ja turha keventää välttämättä. Siis mä veikkaan, että kun saa pari sarjaa alle, niin tuntuu ihan pirun hyvälle, mutta ainakin nyt niin kuin alkuun tuntuu, että ei mä pääsisi tuohon asentoon. Kesti siis jonkun aikaa, että mä pääsin edes tähän istumaan tähän asentoon tuon vedon jälkeen. No, kokeillaan sitä. Aukeas tässä kun tekee. Okei, ei tuntunut kyllä ei yhtään hyvälle tuo eka sarja. Mitähän sitä taas tullut? Siis tää on yllättävän solid liike oikeesti. Ketä näyttää pöliölle. Veli oikeesti. Veli mä vannon. Se ei oo muuten päällä se mikki onneksi. Piti ihan tarkistaa saatana, että ei mitään törkyjä ollut. Mä aloitan siihen silleen, se kohta missä nää puhuttiin, mä aloitan siihen joku I'm Stockton bro. You're gonna snap my bag, bro! Tää liike kyllä rikkoo meikän polvet. Step kuminauha. Ei tosiaankaan niin hyvän tuntuista kuin tää vois olla. Mut kyllä tää menettelee. Ja kyllä tässä nyt taas ihan jees duunia saadaan. Ja sen nostun nuo polvet, että siis tämähän on ihan superraskas liike polville, että siinä mielessä tavallaan ei ole hirveästi stressiä, vaikka tämä ei tunnukaan hyvälle. Mut kyllä mä veikkaan, että toi Bulgarille sitä jälkeen niin tuntuu superhyvälle. Mut koitetaan tässä nyt vaan saa duunitehyksiä ja näin. Hyvä reisipumppi lähinnä. Musta vähän tuntuu, että tää liike, niin
saa tämän polven tuntumaan paremmalle, tämä ehkä paskemmalle jopa. Mä en nyt oikeesti tiedä. Musta jotenkin tuntuu vaan, että kun mä teen tätä, niin kun siis tää on tosi mystinen kipuilu tuolla, niin tässä menossa nyt äskeisessä sarjassa lopussa alkaa vähän pistämään tuonne, niin en perille tiedä, onkohan tämä oikeesti jopa se liike, mikä sitä nyt kipeyttää. Tuntuu nyt tähän asti kyllä, että tää on vaan semmonen liike, joka saa tuntumaan kaiken hyvälle, mutta nyt niinku äskeisen sarjan lopussa alkaa pistämään tuonne. En tiedä. Tää on kyllä ollut niin pirun hyvä liike, että ei tekis kyllä mieli luopua tästä, että tähän polveen on selvästi auttanut niin paljon, mutta jos tän oikeasti selvästi alkaa tätä ärsyttämään, niin pitää ehkä luopua tästä, koska tällä hetkellä kuitenkin tämä polvi on oikeasti se asia, joka rajoittaa enemmän kuin tämä. Niin pakko koittaa olla fiksu ja turhaa tätä rasittaa millään. Okei, kyllä nämä alkaa tuntumaan sarjalta vaan paremmalta kummallekin polville, niin ehkä mä nyt tuossa äsken vaan maalailin piruja vähän turhaa. Ei muuta kuin vielä yksi sarja ja kohti uusia haasteita. Semmonen massiivinen PR tuli tässä sarjassa, että ensimmäistä kertaa koskaan tässä liikkeessä 2 viimeistä toistoa, niin mulla asui pakara kantapää vasemmalta puolelta. Aivan pirun hyvä merkki. Etenkin kun tänään tuntuu niin tosi jäykälle, kun alkoi tekemään. Silti vettinen jos on silleen, että liikkuvuus PR, niin piru. Tänään voisi mennä suurin piirtein ohjelman mukaan. Sen verran hyvälle tuntuu kroppa. Tai siis vasen polvi tuntuu ihan superhyvälle. Oikein vähän mutta kyllähän se kestää tämän. Niin mä en sen nimittäin kuitenkaan eturisikonetta se teen loppuun, että mä teen sen vaan vasurilla. Silleen periaatteessa ei vaadi niin hirveästi ekstra duunia, että on oikea. Plus se oikeasti vähän ärtyy näistä jutuista, että se nyt on selvästi joku tulee jostain joku sinne yhdessä kohti. En tiedä oikein mikä se on, mutta selvästi se nyt ärtyy näistä jutuista, niin turha sille ihan liikaa ärsyttää. Että no ehkä tommoset niinku tollaset, että tää liike esim tunnu siinä, niin ei muuta kuin painetaan tässä duuni. Ja sitten topsetti. Katsotaan, jos tuleeko tämän perille. No enkä halua taas kunnon amatööriä. Unohtanut laittaa kameran päälle, niin en nyt ole tuolla vasurilla sitä videota, mutta käsiin tuli uskokaa mua. Tuntuu siis ihan superhyvälle tuo vasuri tänne. Oikein vähän kiltit tälleen. Mutta toisaalta tänne oli niin saaret volyymi tuossa mopeessa, että silleen en nyt liian huonona sitä pidä, vaikka tänne olikin vähän huonomman tuntunen kuin viikko sitten tuossa liikkeessä tuo oikea. Vasuri paljon paremman tuntunen. Et siinä mielessä kuitenkin iso voitto, että tuo vasemman tilanne mun mielestä tällä hetkellä se tärkeämpi, mitä seurata. Toki mä nyt haluaisin, että tuo oikea tulisi myös kuntoon, koska se on nyt se asia, joka rajoittaa kaikkea. Mutta ei muuta kuin vasurilla etureiskot ja kotiin. Tuo veto ottaa kyllä tällä hetkellä tuulta alle ja oikein kunnolla, niin tuskin oikeasti edes malta odottaa, että pääsee näkemään tässä silleen, ei pelkästään ensi viikkoa, vaan siitä silleen 4 viikkoa eteenpäin ja taas pari kuukautta eteenpäin ja näin.
että mihin tässä oikeasti päästään, koska tuo vahvistuu kyllä nyt ihan superhyvin. Että tämän päivän treeni oli ehdottomasti PR-treeni, että en usko, että olisin koskaan pystynyt tekemään tuota treeniä, minkä tänään tektiin. Tai ainakaan silleen, että se olisi ollut näin helppo, mitä se tänään oli. Ei siis toki tänäänkään helppo ollut, mutta kyllä tuossa vikassarjassa nyt oli silleen kuitenkin 2 tai jopa 13 varaa, joka on melko pirun hyvin. Mutta tässä kohtaa oikeasti muistutuksen, että jos et ole jo tilannut kanavaa, niin nyt ehdottomasti kanavatilauksen, koska ensi viikolla tulee oikeasti jotakin todella isoa. Sen meikäläinen lupaa. Toki se on ehkä hieman kiinni siitä, että palaudunko mä ikinä tässä treenistä. Oli kyllä niinku ihan superraskas, että kroppa on kyllä sen tuntuna, että mä oon varmaan oikeasti viikon paskana tuossa treenistä. Mutta ihan sama, vaikka en täysin palautuskaan, kyllä mä silti tuun olemaan viikon päästä supervahva ja ottamaan jotakin isoa mavessa. Ainoastaan se voi vaan pilata on se, että polvet tai joku kipeytys. Mutta toivotaan, että sitä ei nyt todellakaan tapahdu, niin päästään ensi viikolla vetämään jotakin oikeasti isoa rautaa. Mutta sen pidemmittä puheitta taas kerran tykkäystä videolla, jos tykkäsitte tästä videosta. Ja ei muuta kuin palataan asiaan seuraavalla kerralla.